Mä oon Sirke Virkkunen. Mä oon hammaslääkäri, toiminut nyt 3 vuotta. Harrastan fitnessurheilua tavoitteellisesti. Mä kuulin dry needlingistä ekan kerran mun valmentajalta. Hän suositteli sitä just nimenomaan lihaskiputilojen hoitoa varten. Et mulla oli vähän jotain vaivaa just niin kuin lonkan alueella ja näin, niin sitten hän ohjasi mut sitten tämmöiselle dry needling terapeutille. Siitä lähtien joka hierontakerralla ollaan niitä käytetty sitten osana hierontaa. Se on akupunktioon neulalla tehtävää hoitoa, jossa neula kohdistetaan lihakseen ja sillä hoidetaan kipua, tuki- ja liikuntaelinperäistä kipua ja lihasjännitystä. No, tässä hoito kohdistuu hyvin paikallisesti ongelma-alueeseen. Tällä pystytään kohdentamaan se hyvin täsmällisesti ja tämä on usein aika nopea hoitomuoto, mitä me käytetään. Tässä se voi kestää vain sekunteja, muutamia minuutteja ja se on myös sitten kustannustehokastakin. No, mä oon Laura ja mä oon käynyt tässä neulotuksessa noin 2 vuotta. Mä en rekkaa työkseni, niin se vetää ton hartia- ja niskaseudun aika jumiin. Ja tää on kyllä ollut ihan niinku pelastus, kun löytynyt tämmönen hoitomuoto. Menin hierojalle ja hieroja kysyi, että laitetaanko neuloja. Ja hetken aikaa sitten mietin, että mikä juttu, itsellä on neulakammo. Mutta se oli se taikasana, että auttaa migreeniin. Kun mulla oli jossain vaiheessa migreenit silleen, kun tuli kerran viikkoon, niin nyt ne on niinku poissa. Olin alkuun tosi skeptinen ja mä ajattelin, että on ehkä vähän jotain huuhaa juttua, mutta sitten kun tuli kokeiltua, niin kyllä se ihan oikeasti auttaa. Voin puhua tämän hoitomuodon puolesta kyllä. Mä alkuun ajattelin, että se olisi jonkinlaista akupunktiota, koska siinä käytetään sellaisia akupunktioneuloja, mutta sitten totesin, että ei se sitä olekaan, eli siinä se neula on niin sanotusti vain kuiva ja siinä viedään se neula sinne lihaksen triggerpisteeseen, josta voi sitten heijastua kiputiloja. Eli joku kipu saattaa tuntua muualla, vaikka se ongelman lähtö kohtaa joku muu alue. Ja siis kun sehän ei varsinaisesti niin kuin se pistäminen satu, se ei ole semmoinen, niin kuin, tai sen ei kuulu sattua. Ja sit se mikä siinä tuntuu, niin on sitten se painetila, mikä tulee sinne lihakseen. Ja ensimmäistä kertaa kun neulattiin noin hartiat, niin seuraava päivä oli vähän semmoinen, että tuntui, että ei niin kuin kädet nouse ylös. Että ne vissiin niin kuin aika paljon reagoi ne lihakset siihen, mutta ei sen ensimmäisen kerran jälkeen, niin ei ole niin kuin sille ollut mitään jälkioireita. Erilaisia olkapääongelmia, tenniskyynärpäävaivoja, alaselkäongelmia. Useilla asiakkailla on erilaisia jalanalueen ongelmia, kuten plantar fascia tyyppisiä ongelmia ja tämän tyyppisiä. Niihin saadaan hyviä hoitotuloksia. Samoin polvivaivat ja lonkkavaivat. Eli meillä on monia tämmöisiä tyypillisiä tuki- ja liikuntaelinongelmia, joita me voidaan hoitaa nimenomaan tällä kuivaneulauksella. Hammaslääkärin vastaanotolla mä tapaan aika paljon tämmöisiä niin kuin TMD-vaivaisia, eli puremalihas- ja leukanivelongelmaisia, ja itsekin välillä niistä vaivoista olen kärsinyt, eli bruksismista ja kireistä puramalihaksesta, ja koulutetut hierojat voi hieroa puramalihasaluetta. Neulat on ihan hyvä täydennyskeino siihen hoitoon. Kyynärpäässä oli semmoinen joku hermosarku tai joku, se vihloo olkapäähän ja ranteeseen sormiin. Ja sitten mä tulin hierojalle ja sanoin, että voiko ton käden neulata, niin se neulasi sen käden ja se kipu jäi niin kuin siihen pöydälle. Se kipu, minkä oli kestänyt sen koko viikon, niin se loppui kuin seinään. www.dryneedling.fi. Sieltä löytyy nämä koulutukset, missä ja milloin on. Ja koulutuksia alkaa ja siinä on 5 moduulia koostuva kokonaisuus. Ne on 2 päivän moduuleja ja koulutuskokonaisuus kestää noin vuoden. Ja näitä koulutuksia on sitten eri puolilla Suomea ja myös ulkomailla.